No niin. Nyt olisi tarkoitus lähteä pihalle. Olen ollut 2 viikkoa sairaana. Huomenna tulee tasan 2 viikkoa siitä, kun sairastuin flunssaan. Kuume on noussut ja laskenut koko ajan. Ei ollut paljon kuumetta, mutta se pääkivistys, niin se pahin on ollut. Mutta nyt tää rupeaa jo helppaamaan. En oo täysin terve vielä tänään, mutta uskalsin jo vähän tulla ulos ottaa raitista ilmaa. Ja tänne on näköjään luntakin tullut vähän, ei onneksi paljon, alle 10 senttiä. En olisi mitenkään jaksanut tai pystynyt linkoamaan. Ja mullahan on traktorissa lohkolämmitin rikkikin. Mulla on jo uusi vastus tuolla, mutta en ole kerinnyt vielä tai pystynyt vaihtamaan. Tästä kun täysin tervehdyn, niin ensimmäinen työ on laittaa lohkolämmitin kuntoon, että päästään taas hommiin. Nyt mennään katsomaan, että löytyisikö se emäntä Mirja jostain. Tuolta Puhommissa se varmaan täällä on. Mitään ei näy eikä kuulu, mutta katsot. Oletko sä täällä jossain? Joo. Heittiä pyytää. Jaa, kato. No ne. Joo, tuli vähän katsoa, että miltä se tuntuu hengittää tätä raittiimpaa ilmaa. Hyvähän se. Huippaako jo? Ei huippaa. No niin, sieltähän sitä polttopuuta tulee. Joo. Vähenee päivä. Joo. No niin. Kannattaa tehdä isompaa kuormaa, mitä jaksaa kantaa. Ei, se on tosi. Minä laitan ovetkin. Sinne se häviää korin kanssa pulkan luokse. Joo, pulkalla on sit helpompi vetää. No niin, annahan mulle se pulkka. Ei ne luovuta. Tässähän on hyvä polku, tästä tulee hyvä kulku läpi talven. No niin, nyt on taas 2 päivän puut on sisällä lämpimässä. Ja pitäisikö meidän katsoa vähän näitä kattoja, mistä pitäisi ottaa lumia? Aloitetaan vaan, tosi lunta ei ole vielä paljon. Ei. Ja tämähän saat tyhjentää. Joo, kyllä. tähän ei tarvitse. No. Miten nämä puuvarastot sitten? No ei missä ole lunta kyllä vielä. Ei näin vähän luntaa ollut ikinä tähän aikaan. Yleensä ollaan jo tuolta isolta katoltakin. No tähän on vähän tuiskuttanut, mutta... No, mutta seitäkin se on pudonnut alas suurin osa. Se riittäisikö tuon reunuksen ottaa sillä kaapimella? Tuossahan on keväällä sitten katontekoja, kunnon katontekoja. Käy siihen pelti laittaa päälle ja niin siihen ei tule puukattoa, ei. Siellä on vain ne rimat. Ja sit pelti. Niin, pelti vaan päälle. Joo. Se on valmis. Ja sit pitää punamullata kanssa. Kyllä. Tämä on niin jykevä rakennus, tämä puuvajat. Kato kuinka on huventunut nyt, kun sä oot ollut pelistä pois, niin mä oon tuhonnut näin paljon, kato. Siellä ei ole murut jäljellä. Ja sehän oli ihan tonne ylös asti. Onhan sitä poltettu. No. Siellä on vielä toinen. Tuohon siirretään, nyt täytyy ne tavarat. No. Seuraavalla kerralla siirtää pois ja sitten. No niin, keväällä ruvetaan tätä täyttää uudestaan. Niin. Ja onneksi on mistä ottaa. Joo. Sittenhän meillä on tuo varasto on täynnä, toi pitkä punaseinäinen. Tuo on sahatavaravarasto tuossa. Ja sitten on tässä on kanssa puuta ihan täynnä tuo. No tästä vierestä ruvetaan ottaa seuraavaksi. Niin, siihen on niin, ettei mahu sisällekään. Ei,
Tässä on niin paljon, että se riittää tietysti nyt lopputalven, mutta vielä sitten seuraavan talven riittää nuo puut. Ja sitten vasta tarvii siirtyä tuonne. Eli kyllä puuta on ja kun näkyy pressun alla on uutta tulossa lisää. Ei tarvi toimettomana olla. Ei. Onhan tässä. Nämä on pilkottu. Aina puhutaan kuutioista, mutta en tiedä montako tässä olisi. Monta. Kato, kyllä sitä on uutta luntakin tullut. Täällähän on näin paljon. Tai ei ole kuljettu kyllä. Tästäkin mä otin, kato, lumet pois yksi päivä. Se on hyvä. Ei romahda toista kertaa. Se oli kyllä nolo, kun silloin romahti. Miten? Joo. Niin ne on tuolla sisällä. No niin, kierretään tätä kautta. Miten nuo saunan katot? Ei vielä ole. Tää on kyllä helpotus nyt. Meille helpotus, mutta safariyrittäjille kauhistus, tämmönen vähän luminen talvi. No, meille tää luminen. No pikkusen sais metikkään tulla lisää, että olisi helpompi hiihdellä siellä. No, taas tullut vähän. Mutta ihan muutamia senttejä päivässä, että ja tää vähän erilaiselta näyttää nyt kuin mitä kesällä. Se. Tähän voisi laittaa kuvan nyt sitten tähän kohtaan, miltä se näyttää kesällä. Ei pitäisi katsoa tuommoisia kesäkuvia, kun tulee ikävä kesä. On tää talvikin mukaan. Mä laitan kameran pois, se tää on niin upottavaa, niin kuva hyppii niin kamalasti. Joo. Siellä se kasvihuone odottaa tomaatteja. Kestää hei. Tuollahan on lukkukin. Kato, se on tuuli hetkinen. On ne 5 kuukautta vielä. Ennen kuin sinne saa tomaatteja uskaltaa viedä. Menetkö sisälle? Joo. Se tuntuu taas raskaalta. Joo. Ei auta mennä kun petii. Kanat kävi jo ruokkimassa ja se on niin hankalaa kuvata samaan aikaan, kun ruokkii, niin tuli nyt erikseen kuvaamaan sitten. Semmoista sähläystä helpolla. Pikkukukko siellä harjoittelee kiekumista. Kanat saa meille kanarehua ja kauraa. Ja aamuisin aina tuon semmoista ruokaa, mitä meiltä jää. Eli kanathan syö suunnilleen samaa, mitä ihmisetkin. Ja nyt on tosi hyvin kanat muninut. Et vieläkin tulee, koko talven tullut se 4 munaa päivässä. Mikä on ihan hyvä määrä.
Että semmoista totaalista taukoa ei tullut ollenkaan. Ja osalti mä uskon, että se on noin jouluvalot tai kausivalot, mitkä mä laitoin paremmat. Niin ne on se 11 tuntia päivässä täällä. Niin näkevätkin jotain. Onhan täällä sähkövalotkin, niin kuin nyt laitoin sähkövalit, mutta ei niitä viitti koko päivää pitää. Sähkö on kallista. No niin, otetaan tämä lumen pudotin ja mennään pudottaa ne lumet, mitkä tuossa jäi eilen, kun katsottiin paikkoja. Nyt onkin, melkein voisi sanoa, että aurinko paistaa, mutta ei ihan. Se on niin matalalla vielä, että se vaan kurkistelee. Kuusamahan on siitä erikoinen paikka, että meillähän on monta viikkoa yötön yö, eli aurinko ei laske horisontin taa. Puiden taa voi laskea, mutta ei horisontti. Mutta sitten ei ole kaamosta kuitenkaan talvella, että ainakin se pari tuntia aurinko on nousevinaan, vaikkei sitä edes näy. Mutta kyllä se heti tekee mukavamman olon, kun edes näkyy vähän. Järven takana vähän kajastelee. Mutta äkkiä se on tämäkin talvi ohi ja kesä koittaa. Tässähän se oli tuo ainut katto, niin otetaan nyt tästä, niin ei tule unohdusta. Otin tuolta Kelkkaväjänkin katolta sitten, kun pääsin vauhtiin. Ja olihan se tuo reunus tuossa äskeisessä katossa, niin oli ihan jäätynyt jo kiinni, että kyllä se helpottaa nyt sitten seuraavan kerran, jos joutuu ottaa. Tänä vuonna voi olla, ettei paljon tulee niitä lumia, et ehkä vasta maaliskuussa sitten.
No niin, väheni se ainakin, vaikkei kaikkia tullut pois. Pitää seuraavalla kerralla ottaa lapio ja sitten lapiolla nuo kiivetä tonne ylös ja pudottaa sieltä. Pa.